No niin, nyt sitä ollaan täällä ja lähdettäpäs harjoittelemaan huomista kilpailua varten. Harjoittelemaan vähän ja katsotaan mitä tulee ja vai tuleeko mitään. No niin, joko se niillä on valmiina? Kyllä tässä aika hyvin valmiina ollaan koittaa. Vähän harjoittelemme. Tuleeko sitä niin? Täältä sitä pitäisi tulla. Mitä te olette? Me ollaan tuota Savosta. Lempäälästä Niila 22. Tervetuloa. No niin Niila, nyt alkaa kalastustreenaus. Miltä elämä maistuu? Ihan hyvin, että hyvät fiilikset tähän koittaa ensimmäistä kertaa täällä näin. Hieno homma ja siellä menee pottukoira. Joo, ihan hyvinhän tää tästä sujuukin tää heittely tästä. Sieltä kala kiinni, nyt nautitaan. Tässä kameran miestäkin jännittää. Siellä on kirjallisen kyllä. Pitää vaan koko ajan siiman kireellä. Jes! Se on siinä! Kato mikä vonkale! Hirvee vonkale! Se on siinä! Nyt on komia kuva. No kenraali harjoittu. Siellä on kiinni nyt. Niila, tuppa haavi mulle. Että tämä tästä tullut. Ihan se sieltä. No niin. Tuli ihan se sieltä. Vähän aikko. On nämä kyllä niin vilikkaita kavereita. No niin. Sinne lähti. Siellä on kiinni. No niin. Toinen on jo tälle iltaa. Ei huono. Päivän toinen. Laskettaa vuonna kaa. Noin, eli kaksi on tullut yksi ylös ja yksi karkas tuossa. Ja ihan hyvin on alkanut kenraaliharjoitus. vkstore.fi. Seuraavassa jaksossa.